Moro! Me aiotaan tehdä tällainen Brain Blaster haaste. Eli 2 Brain Blaster haastet. Siis laitetaan nämä 2 kerralla. No niin, avataan. Niin kuin näette, nämä on ihan pitun pahoin. Noin. Ei kai se haittaa, jos tämä on vähän rikki tästä, mutta kyllä vähän hirveä on. Tää ei niinku tunnu hirveä, mutta ihan vitsi pahaa. Voi vitsi, mikä makkuu tulee. No niin, nyt nää ei oo enää niin kirpeä. Mutta kun nää kirveet loppuu, niin tässä ei oo mitään iloa, niin kaveri voi jatkaa tästä näin. Joo, ja nyt on minun vuoroni. Ootas tästä. Sieltä ja sieltä. Tässä nämä nyt ovat koko komeudessaan. Ja tästä se lähtee. Onhan tää aika paskan makusta. No niin, nyt lähtee makuun. Tässä nyt sitten ei mitään juomasta. Maku kun on lähtenyt, ne maistuu puuta. Ja puuhan on tuossa tuo hieno kasvi. Yleensä kasvaa noin 20-30 metriseksi täyspitoisena veestä. Sitten siitä poikkastaan. Kyllä. Kun metsämies hiessä, niin puuhan on joko laho tai hyvä puu. Kyllä. Jatketaan tästä.